No hei, hei, kaikki pienet kotiemme nassukat ja nuussukat. Oi kun Nasse-setä on nyt niin hyvin, hyvin iloinen ja ylpeä, kun Nasse-setä voi viedä teidät pikku rupikonnat niinku musiikin maailmaa. Ai eihän Nasse-setä teitä niinku oikeesti vie minnekään, kun ei Nasse-setä olekaan semmonen. Mutta niinku kuvannollisesti katsoen vaan. Nimittäin, kun te nyt ootte laittanut sisolla pienillä tahmasilla räpylöillä, siis kätösillä ne, tämä äänitteen soittimiinne, niin nyt alkaa sellainen iloinen yllätys, kun Nasse Sedän lasten tunti. Tässä on yli tunti musiikkia siis tällä äänitteellä. Ja Nasse Sedä on hyvin iloinen, kun levyyhtiön Sedät tuli sanomaan Nasse Sedä, että voisit sanoa se hoitaa muutama artisti laulamaan siis lapsille tämmöistä niinku lastenlaulua, lastenlevyä tämmöistä, niin Nasse Sedä tietenkin, kun Nasse-sedällä on yhteyksiä aika paljon justiin tuonne taiteilijamaailmaan, kun paljon justiin niin kuin noissa taikajuomapaikoissa tavataan. Se taiteilijat ruukaistuskella sillä, niin Nasse-sedä, se oli Nasse-sedälle hyvin helppo, muutama puhelu soittavaa ja pikkusen taikajuomaa, niin täällä on nyt yli 20 laulajaa, siis ainakin tällä levyllä. Tää kestää tosiaan yli tunnin. Ja ensimmäinen styke, jonka Nasse-sedä on tähän valinnut, se on semmonen lasten sikailulaulu, siis aikuisillahan noita sikailulauluja on, herra jesse, niitähän on vaikka kuinka paljon, mutta tämä on semmoinen Puttipossun nimipäivät. Sikailla, sikaillaan.